Lotta kirjoittaa. Harmittaa niin paljon, kun en voi jäädä töiden jälkeen kaupungille, koska piilolinssit tuntuvat pahalta. Mikä avuksi? Ikävä kuulla, Lotta, mutta hyvä, kun otit yhteyttä. Kuulostaa siltä, että juuri nuo piilolinssit eivät sovi sinulle. Piilolinsseissa on paljon eroa ja onkin tärkeää, että juuri optikon kanssa valitset sulle sopivat piilolinssit. Nykyaikaiset piilolinssit oikein käytettynä pysyvät miellyttävinä koko päivän, eivätkä ne rasita sun silmiä. Varaa aika optikolle näöntarkastukseen ja jaksaa olla piilareiden kanssa koko päivä.